Milloin keksit tämän kirjan idean? Ja oliko jokin tietty kehityskulku tai maailmantapahtuma, joka vaikutti tähän ideaan? Kotkanpesän syntyprosessi on ollut poikkeuksellinen. Minulla on aina käynnissä eri työvaiheissa tarina -aihioita. Ja syksyisin pääsen tai oikeastaan joudun päättämään, minkä niistä kulloinkin valitsen. Nykypäivän Natsi-Saksaan sijoittuvaa vakoja-trilleriä olen rakentanut useamman vuoden ajan. Sitä on ruokkinut Yksinvaltaisten hallintojen Kiinassa, Venäjällä ja Valko-Venäjällä omiin kansalaisiinsa yhä julmemmin kohdistamat toimet ja tapa painostaa muuta maailmaa olemaan kajoamatta väärinkäytöksiin. Viime syksynä tein valintaa Kotkanpesän ja toisen tarinan välillä. Toisessa jatkoi edellisen kirjani päähenkilö Robert Forsteen ja tarinan elementteihin kuului Kiinasta leviävä virus. Lähinnä tutun päähenkilön takia päädyin tekemään tätä virustarinaa nimeltään Punainen vyöhyke. Se perustui viime vuosina näkemiini asiantuntijakommentteihin, joiden mukaan kyse ei ole siitä, puhkeaisiko pandemia, vaan siitä, milloin se puhkeaisi. Kerätessäni työn edistyessä tavalliseen tapaan materiaalia maailmalta, huomasin, että vuodenvaihteessa Kiinassa raportoitiin uuden tyyppisestä, erityisesti keuhkoihin iskevästä viruksesta. Sellainen toi uskottavuutta tarinalleni ja aloin seurata koronavirukseen liittyviä asioita. Ulkomaisten asiantuntijoiden näkemyksistä selvisi pian että epidemia oli leviämässä vääjäämättä Eurooppaan ja koko maailmaan. Tilanne asetti aiemman aihevalintani uuteen valoon. Ensimmäistä kertaa urallani todellisuus tarinan alla muuttui liikaa. En voinut ottaa tarinaan oikean elämän koronavirusta koska syksyllä kirjan ilmestyessä olisi ollut epäuskottavaa, jos ja kun tilanne olisi poikennut liikaa tarinan tapahtumista. Mutta en myöskään halunnut luoda fiktiivistä virusta, koska se olisi tuntunut jo lähtökohtaisesti liian sepitteelliseltä oikean viruksen rinnalla. Siirryin tekemään kotkanpesää, josta oli jo materiaalia valmiina. Samaan aikaan opposition ja yksinvaltaisen hallinnon väliset jännitteet kiristyivät Venäjällä ja Valkovenäjällä ja Kiinasta paljastui yhä urjempia tietoja muun muassa uiguureihin kohdistuvista julmuuksista. Kun näin Kiinassa salaa ilmasta käsin kuvattua materiaalia, josta vartijat siirtävät joukoittain silmiltään ja ranteistaan sidottuja, väriliivein varustettuja ihmisiä junanvaunuihin, odotin ihmisoikeuksista kovasti huolestuneiden eurooppalaisten valtioelinten reaktiota. Niitä ei tullut, vaan silmä tummistettiin, Silti jokainen saattoi kuvitella, miltä vastaava video olisi näyttänyt Auschwitzin ratapihalta. Tämä havainto lujitti käsitystäni Kotkanpesän tarinan merkityksestä. Voisiko Kotkanpesän maailma olla totta? Jos voisi niin, miltä osin? Kirjan saksalainen valvontakoneisto on lähes täysin samanlainen kuin Kiinassa nyt on käytössä. Jotkin kiinalaisten tekniikoista ja menetelmistä jouduin tosin jättämään pois, ettei tarina olisi saanut dystopian tai tieteiskirjan kaltaista sävyä, koska sellaisesta tässä tarinassa ei ole kysymys. Pyrin siis tekemään tekstistä niin todentuntuista ja realistista kuin mahdollista. Natsi-Saksan opiskelijaliikettä kuvaavat uutiset esimerkiksi on muokattu suoraan Moskovan opiskelijaprotesteja raportoineista uutisista, Useissa kohdin tarinaa on otettu mallia valko tilanteesta. Isommassa kuvassa esikuvina ovat myös Neuvostoliitto ja Itä-Saksa. Neuvostoliiton aikana elämä yksipuolueen diktatuurin kainalossa oli suomalaisillekin totisinta totta, ja tuosta naapuruudesta tarinassa on kaikuja. Esikuvia kansalaisia sortaville yksinvaltaisille hallinnoille löytyy valitettavan paljon. Olet mestari sekoittamaan faktaa ja fiktiota. Minkälaisessa suhteessa nämä ovat teksteissäsi? Keräsin faktoja tämän päivän autoritaaristen maiden toimintatavoista ja mietin, mitkä niistä voisivat olla käytössä nykypäivän natsisaksassa. Kyseessä on jälleen fiktio, joka osittain rakentuu sinänsä faktuaalisista osista, aivan kuten useimmissa kirjoissani. Niinpä minua hiukan harmittaa se, että monia todellisiakin asioita fiktioon upotettuina lukija helposti luulee sepitteellisiksi. Esimerkiksi rodunjalostushankkeita koskevat yksityiskohdat Suomesta ja maailmalta ovat faktoja. Teokset vaativat valtavasti taustatyötä. Minkälaista taustatyötä teet? Onko sinun mahdollista käyttää asiantuntijoita? Miten saat heidät mukaan? Kysyn erilaisten asiantuntijoiden ja muiden itseäni tietävämpien mielipiteitä ja peilaan heidän näkemyksiään tarinaan. Kaikki keskustelevat mielellään omasta osaamisalueestaan ja sovellan kuulemaani tarinan kuljettamiseen. Tietokirjat ovat kuitenkin eri asia. Kiinnostava juoni on minulle aina pääasia. Ilman sitä en jaksaisi tehdä koko tarinaa. Oletko kokenut urasi aikana kirjoitustyöhön liittyen vaaran tunnetta tai painostusta? Pari kertaa olen näin kokenut. Toisella kerralla käytin varomattomasti kameraa autosta käsin Länglissä CIAin päämajan luona ja perääni putkahtaneesta autosta lähestyi äkkiä kaksi poliisia, kädet sopivasti asekotelolla. Kyseisessä paikassa poliisi ampui samana kesänä uhkaavana koitun henkilön. Minulta he takavarikoivat kamerani ja tapauksen sävy muuttui haastavammaksi, koska olin aiemmin kuvannut materiaalia armeijan bioasetutkimuslaitoksesta Fort Detrickistä. Toisesta tapauksesta voin kertoa vain sen, että tuolloisen kirjani aihepiiriin sisältyi eräs todellisen elämän Venäjää sivuova elementti, josta vastaavan tahon edustaja otti minuun yhteyttä. Erikoiseksi tilanteen teki se, että tarina oli tuolloin vasta tekovaiheessa, eikä tekstiä ollut vielä julkaistu. Kotkanpesä lukiessa pitää välillä unohtaa, miten historia oikeasti meni. Historia on voittajien kirjoittamaa. Mitä vaaroja siihen liittyy? Voittajien historia on subjektiivista asioiden tulkintaa, jonka myötä totuus katoaa helposti kokonaan. Se on peruuttamatonta, sillä ellei asiakirjoja ja muuta konkreettista aineistoa tapahtumien kulusta jää, katoaa totuus silminnäkijöiden mukana vääjäämättä hautaan. Haluatko jo paljastaa jotain seuraavan kirjasi aiheesta? Voisiko Kotkanpesä saada jatkoa? Kyllä, Kotkanpesä saattaa saada jatkoa. Sen tekeminen kiehtoo. Mutta olen edelleen kerännyt koronaankin liittyvää materiaalia. Suomen osalta siitä on paljastunut hyvin erikoisia seikkoja, jotka ovat paljon kiinnostavampia ja tärkeämpiä kuin aiempi virusta sivuova fiktiivinen tarinani. Nyt on taas noiden aina yhtä hankalien tarinavalintojen aika.